Hege, mennään ensin vähän viime viikkoon. Hieno voitto joukkueelle paikallispelistä. Teikäläisille ensimmäinen Helsingin paikallinen näin niin kuin miesten tasolla. Minkälainen meininki siellä kaukalossa oli? No joo, kyllä siellä hyvä meininki ja paljon katsojia ja semmoinen hyvä tunnelataus siinä pelissä tietty. Ja totta kai itse aina yleensä katsomon puolella katsonut noita pelejä, niin oli se hieno olla kaukalon puolella. Jännittikö normaalia enemmän ennen peliä? No joo, kyllä itse asiassa vähän jännitti normaalia enemmän. Että kuitenkin se lataus, mikä noissa peleissä aina on, niin sai vähän jännityttää, mutta toisaalta sitten kun pääsi kaukaloon, niin ihan samaa peliä siellä pelattiin. Laukissa. Niin, miten joukkueelta hieno voitto tietysti, mitkä asiat oli sen, että ratkaisi tavallaan teille se homma? No joo, saatiin se alkuun maali. Tyrsky Antti teki maali siinä ja se on muutenkin ollut vähän vaikea nyt se maalinteko meillä. Se varmaan vähän laukesi siinä ja siinä sitten IFK pääsi kuittaa heti perään yhteen. Ja ei siinä mitään, toisen erään alkuun saatiin hyvä lähtö, mentiin 3-1 johtoon ja lopussakin olisi voinut ratkaista peli jo, saatiin paljon ylivoimaa siinä, mutta nyt ei oikein ylivoima toiminut ja oltaisiin voitu kyllä siellä toisen erään loppuun ratkaista koko peli. Niin, huomasiko vähän tavallaan joukkueenkin otteesta, että siinä oli tavallaan se edellisviikko vähän vaikeeta ja siinä mielessä semmoinen pelin tappaminen ei ehkä tullut ihan silleen luonnosta. No joo, siinä voi olla, että siinä oli vähän semmoista. Mitäs oma peli, ensin alkukausi tietysti Kiekko-Vantaassa, jos mennään vähän siitä vielä aikaisempaan, niin harmittava loukkaantuminen European Trophyissa, silleen vähän ehkä vaikeutui toi kauden aloittaminen, mutta kuitenkin hyvät otteet loppujen lopuksi Kiekko-Vantaassa sitten sitä kautta tänne, mitä sä itse voisit sanoa näistä alkukauden peleistä. Niin, siinä ekassa European Trophyissa niin tuli kolmannes vaiheessa pieni olkapää loukkaantuminen ja joutui olla 3 viikkoa sivussa, että totta kai vähän vaikeutti alkukautta tuossa noin, mutta ei mitään, laitettiin olkapää kuntoon ja sitten Kiekko-Vantaassa niin sai hyvin vastuuta ja sitä kautta tuli paljon onnistumisia. Sitten tulikin kutsu tänne ja siitä asti ollut täällä. Oliko se tavallaan heti siinä vaiheessa, kun viime keväänä liityit Remmiin tuohon noin, niin se oli se tavoite tavallaan ottaa täältä se paikka? No joo, totta kai. Että oli tavoite kyllä tänne päästä. Millaista se liigavauhti on, miltä se itse tuntuu sentterin paikalla, kun pelaat, niin se vastuu on tietysti tosi iso, niin miltä se tavallaan liigavauhti, jos vertaat tuohon Mestikseen? No joo, en tiedä, ehkä vauhti. Vauhti on aika sama, mutta ei ole ihan niin paljon sellaista kohnattamista. Se on paljon fiksumpaa peli täällä näin ja joutuu olla paljon tarkempi. Täällä kuitenkin vastustaja rokottaa paljon rankemmalla kädellä, jos tulee virheitä. Mitä siinä omassa pelissä on vielä, mitä sä haluat itse parantaa? No joo, kyllä se kamppailupelaamiseen vähän sellaista kamppailuvoimaa, että voittaisi yksi tilanteita enemmän. Ja totta kai aloituksia pitää sentterinä voittaa ja tietysti oman pään pelaaminen on aika tärkeää. Ja totta kai itselle ainakin niin hyökkäyspään onnistumisista tulee paljon itseluottamusta, että niitäkin aina kaipaa. Minkälainen fiilis tuolla joukkueessa nyt tänään oli, kun kokoonnutte ensimmäistä kertaa tuon perjantain matsin jälkeen? No hyvä fiilis. Sieltä on kyllä hyvä fiilis paistanut nyt jo niin kuin pidemmän aikaa. Et vaikka on tullut tappioita, niin ei ole jääty sinne tulemaan makaa. Et ollaan pidetty positiivinen fiilis koko ajan tuolla ja uskottu siihen omaan tekemiseen. Huomenna on varmaan kiva taas omia fanien eteen tulla pelaamaan. Minkälaista se on ollut Hartwall-areenassa, kun Eteläpääty laulaa, niin saada niitä ensimmäisiä liigapelejä alle? No on se ollut hienoa. Et kyllä se S-pelissäkin ekan kerran pelasin fania edessä ja olihan se loistavaa, kun just itse kanssa aina yleensä katsomon puolella ollut niin. Ja vähän kattonut ylöspäin jätkiä, ketä siellä luistelee. Et kyllä on ollut huikea fiilis. Kiitti Hege, tsemppi huomiseen. Kiitos.